No morjesta, vaan teille kaikille, se on Glyffi täällä, tervetuloa jälleen! Tämä ei ole Mumina-tutka, vaan tämä on Skyblock, Skyfactorin modipaketti, jossa on Kaselius ja Janski ja Janski ja Kaselius ja... mitäs muuta? Puut, jotka eivät ole syöpyneitä. Unohdit nimeenväännökset. Mä säikäin tota sun creeper-rattua ja vähän leivätistä, se on se vielä. Ei tuolla portaassa. No, ai niin, mun päästä kasvaa creeper. Yes, se tippu. Miten muuta on hävinnyt se syöpäneen valkoinen, tai mikä nyt onkaan? Mä otin ne oksat sitä pois. Niin, joku oli muuta sanonut, että laita sitä matoja tuohon puun runkoon, niin se lähtee kasvamaan. Muistaakseni, niin ei tarvi odottaa, että se lähtee lehdistä leviämään, mutta... niin. Onko aivan helvetin tyhmiä silloin, kun mä tehtiin nää portat? En tiedä, olenko me yhtään parempia vieläkään, mutta... parempia. No. Katsotaan, jos jotakin saa aikaiseksi. Eli nyt muistaakseni meidän systeemille, että tähän laitetaan puuta maahan. Ja sitten me laitetaan puuta maahan, me tehdään lisää puuta maahan. Sitten me hakataan tällä kruukilla tätä... mikä tää paimeni sau? Jotaisin sen suuntaan. Varo, että sä tipu sinne alas. Ah. Siinä ei seinä. Mitähän tässä on niinku tehtäviä, mitä pitää tehdä? Mulla on tää vissi tällä hetkellä servu ainut achievement bookki, niin siinä löytyy, että mitä kannattaa. Mä voin heittää sulle, mutta elämme kuolemaan tän kanssa. Pitäis meillä varmaan sellainen olla. Se, muistaakseni siinä alussa, kun te saatte, teillä itellä oli nuo kaksi, kummallakin oli omaa, niin te kuolitte ja ne hävisi sinne maan syövereihin. Mä etin muuten sulle sen kirja. Yes. Ja mä kuolin. Mulla on kaksi saplingia, siihen menee yksi. Nyt tässä takaa. Hui, hitto, tää on läskipuu. Häh? Meni taas kruukki rikki. Kruukki, onneksi muistat... niitä on niin helppo tehdä. Muistat sä, miten niitä tehtiin? Mä en. Mä en muista, miten niitä tehdään, mutta niitä meillä on niin monta tuolla laatikossa. Sä alat arpomaan, niin kun veet lottoa sille, että mikä näistä on oikea. Sitten tulee se oikea kohdalle. Yes! No niin, kymmenen yrityksen jälkeen. Komposti saplingia sinne, bla bla bla. Kleistä saa vettä. Ja niistä hommeleista. Mm-hmm. Siellä oli vaan satas vettä. Joo, mä tosiaan heitin barrelit silloin viime jaksossa, niin heitin sinne pihalle, että jos alkaa vettä satamaan, niin barrelit täyttyy ja... Mushroomi biome oli tuolla, mutta onko tässä mitään sellaisia niinku... on täällä nää tehtävätkin. Cobblestone-generaattori pitää saada automaattinen cobblestone-generaattori. Näitä on muuten, dustia pystyy laittaa oaksia, mutta saanko me mitään enää siitä. Mä saan pulverasta copper-oreja, kun mä taas heitin vahingossa yhden. Mä sain vissiin pulverasta nickel-orejakin. Ei huono. Nyt syy tätä... no näköjään tätä pilveä ei pysty kompostoimaan. Olis kyllä aika erikoista. Laitat pilveen jokin laatikko, tulee eloisaa materiaalia. Kyllä. Tuohon ei pysty pistämään pilveä, eikä tuohon. Pitääkö pilvellä ainoastaan... mitenhän tuossa olisi maahan? Näin. Kato, hihi. Kato, kukkuu. Työssäni saat pilves. Ja se pitää polttaa. Ai. Smoke weed every day or don't. Don't do it. Don't. Järki taas. Drugs are bad, okay. Jos olette South Parkia kattonut, niin saatatte tietää. Olen katsonut ainoastaan sun videot siitä. Se on muuten ihan loistava peli, ei siinä. Oh. Se South Park, stick of the root. Never fart on any paris pois. Random. Kyllä. Ajattelitko ostaa GTA Femman, kun tullaan? Totta kai. Harmi, että se julkaisu siirrettiin tammikuuhun, mutta kyllä se on pakko tietokoneelle hommat. Ite osta toisen kerran. Niin, sulla oli konsolilla vissiin valmiiksi. Niin, pleikkarille. Niin, kyllä. Koneella se on aito ja oikea. Kyllä. On. Se on vaan mitä... myöhään aina. Mhm. Kone... kaivamaan modit, niinku tässä Minecraftissa esimerkiksi. Jep. Ja kaikissa muissa kieleissä. Niin siis GTA Ivesikö ihan järjettömiä modeja, senkö se yksi missä nää pystyt vaihtamaan sitä modelia, niin se tekee niin omituisia tarinoita. Ottaa pelaaja joksikin hevoseksi. Katsotaanpa muuten ihan nopeaa täältä Googlesta, että olisiko täällä suosituksia, mitä meidän kannattaa lähteä tekemään. Se olisi parasta, ettei vaan täällä jaakailla. Kyllä, eikö mä muista, että mihin me jäät, että... niin, tosiaan, meillä on suosittu paljon, että kannattaa käyttää half-släbejä, niin me säästetään puuta, esimerkiksi. Se ja. On aika hyvä. Mm. Mä tein itsari, kun loppuu enkä, kun olin nälääkään melkein. Aina, tässä on muuten vinkkinä, että aina säästä saplingia. Okei, nyt mennään puhun sinfoon, joo. Nyt meillä on 30. Ja tässä tulee 7. Vielä. Yes. Mä voin tällä kruukilla ottaa nuo lehet ja sä voit vaikka nuo puut ottaa sitten, niin tää on vähän järjestelmällisempää.
Joo, sanotaan, että yksi juttu, mitä meidän kannattaa tehdä, että meidän kannattaa kompostoida mahdollisimman paljon tavaraa, mutta kuitenkin näissä saplingeissa niin aina pitää yksi pitää varalta, että jos puut sattuisi kusemaan, niin ei sitten menetä ihan kaikkea. Niin. Sehän se olisi kaikkea huippu. Toistuja me saatetaan tarvita vielä vähän. Vähän tarvitaan, katsotaan. Meillä on 37 saplingia, 41. Sä sanotaan, että 10. Sanotaan, että mä en ottanut, meillä ihan noin paljon niitä olisi ollut. Miten noita barreleja tehtiin noita, mihin saa tuota vettä satella? Mä en kyllä itse asiassa sanotaan muista, mutta siinä eikö sillä kirjassa... Sillä pihalla oli. Eikö niin, sä haluat kirjoittaa tonne, että tässä on, kun panet eetä, niin kirjoit hakkuun barrel ja siinä näkyy. Jep. Katsotaas, löytyy mitäs, miten niitä tehtiinkään. Aa, sä oot sisältänyt U-kirjaa minusta palikoista, puupalikoista. Aika helppo. Joo, eikö tosi joo. Vaikea, hardcore MLG. Miten tuota sievet? Eikö koska olen synmetrisyyden ammattilainen, niin haluan... Toiseltakin puolelle tollaista. No okei, en halua. Nyt olemme kruukki. Nyt meillä on kierro. Nyt meillä on kierro kädessä. Tai meillä on kierro käsi. Kierrolla henkilöllä kierro kädessä. Kyllä. Nyt ollaan hullu pulu ja mennään tänne ylös lehtiin. Kato, mä oon niin järkeviä ihmisiä, että me seistetaan lehtien päällä ja hakataan puut. Sanoit, että ei kannata oikeasti... Teppästään oikealla puulla. Niin, ei kannata ehkä oikeiden puitten kanssa yrittää, se takaa vähän huonosti. Ehkä. Suosittelen yrittämään kaikille lämpimästi. Suosittelen lämpimästi 5/10, eikö 10/5. Suosittelen kuumottavasti. Kyllä. Näitä saplingeja muuten tulee ihan reilusti, että saa tehdä mukavasti. Niitä voi käyttää kompostiin, niin kohta meillä huutaa hullupulu. Nyt paljon tynnyrit huutaa, että älä please enää tunge sitä saplingia tänne. Mä oon ihan niin täynnä sitä. Hullut pulut. Hullut pulut on käynnissä videon kuvaushetkellä, terve sinne. Ehkä meidän ei kannata mainosta sitä, siellä on niin paljon kävijöitä muutenkin täällä meidän alueella. Oh, missä? Täällä, no okei, ehkä ei nyt mainosta, mutta sanotaan, että se on hullut päivät. Hullut päivät, kyllä. Joo, eikä siis täällä Oulun alueella on sellaiset käynnissä tällä hetkellä, siis yli koko Suomessa, niin ihan järjettömästi porukkaa siellä. Siis ei voi uskoakaan, se on niinku... Teillä se on aika negatiivinen asia. Älä tosiaan... Niin? Itselle se on aika negatiivinen asia, että mieluummin jätään tulematta sinne, jos siellä on hirveänä väentungosta. Ei sillä jaksa olla, kun tukehtuu siihen. Kuvittele, että muut pääsee haistamaan sun hikeä. Eikö se olisi mukava? On. Aivan loistava. Näitä kruukkeja mutta tosiaan vissiin saa ihan reilusti tehdä per kerta, kun eihän nää tyyliin kestä yhtään mitään. Jep. Mä voisin tehdä tuon arkkuun, kun niitä sellaiset pari kipailetta valmiiksi, eli... Tehdään vaikka näistä tikkuja. In your ass, maybe? Okei. Okay. Mä laajennan tätä meidän takapiha-aluetta. Joo, te ette juuri kuule tuota, mitä äsken sanoin. Nyt meillä on paimeinen keppiä täällä ihan reilusti. Heitetään arkkuun tuonne noin. Ja nyt sieltä saa halutessa ottaa. Mä otan itselle tuosta toisen varalle. Pistetäänkö, syövytetäänkö nuokin puut? Joo, ota syövytä. Mulla on kaksi silkkimatoa. Tuohan tää syövytettyjen puitten alue. Meitä on kusetettu, ei tuota voi laittaa tuohon juureen. Nyt oikeasti siellä kommenteissa... Vaikka se pitää varmaan laittaa sen ruutti siihen aluksi, että se pitää aluksi kaataa ja tuhoa. No, mä laitan tuon yhteen puuseen, niin antakaa se levitä. Ei tässä saplingiin pystyykään laittaa. Niin, siihen varmaan. Hei, nyt on hätäpäällä, Varovaisia, täällä ulkona on zombeja. Ja ei tuu zombi, mutta mopeva. Nukutaanko yö yli? Joo, nukkumaan. Hullu pullu. Mennään sängytkin nykyään. Skele. Älä kuole, don't die. En kuole enää. Hemmeti skeleet on. Ei pysty nukkumaan zombilia lähellä. Perhana zombit. Pulu. Häh, tuliko päivä? Ei. Mä tappoin. Ei, nyt nukkumaan. Tule tänne. Yes. Sä oot muuten taikamies, kun mä en näe sua, kun mä katson oikealta. Mä en katso oikealta, mutta mä en näe sua silti. En mäkään näe sua. Ratkaisu, sä oot haamu, joka pystyy haihtumaan savuksi aina yön tulleen. Niin miten tää nukkuminen kestää näin kauan? Onko kaikki sängyssä nukkumassa? On. What the fuck? Olen mä nukun uudelleen. Mä pompin tässä sängyssä minä äsken. Ei me... Kaseidus vielä, eikö se ole se vanha juttu? Katso, että kaseidus olisi kuuluttu. Hei, no nyt. Tää toimii. Olepa järjettömän hiä siitä. Elä creeper täällä. Ei varaa, älkää meikä ulos vielä, ne on siellä kuolemassa. Tai ne yrittää syö meidän puuta tai jotain, en tiedä. Spideri. Kele ainakin elossa tuolla, koska varjo. Tää puu muuta pitää hakata pois tässä, koska tästä ei tuonne lehtiä. Saplingia vaan maa, heti kun tää on saatu maa. Niin se oli heikko. Toivottaa toukkia. Joo. Hei, mä muuten nopea katsoa, että miten saa Sky Factory cobblestoneen. Sitähän me tarvitaan. Tai siis... Automated.
Okei, okay, Sieving Sky Factory. No, erittäin... Sky Factory, Sky Factory. Se on ihan hyvä, kun ei edes tiedä, mitä mun kannattaisi etsiä tästä. Tehdään tää normitavalla tämä puujuttu. Nyt siinä, no niin, nyt se pitäisi lähteä hommat toimimaan. Okei, okay, mä vielä olen saplingissa tekemään kompostia, vaan joku muu ehtinyt tehdä. On näköjään, täällä on vaan yksi. Eikö, siis oli mun sormesta käsissä. Ai jaha. Nyt aletaankin kompostia. Tässä on muuten ihan järjettömästi dirttiä nyt, kun miettii meinaa. Oi, oi, oi. Uhu. Voitais tehdä tuota puufarmeja vielä isommaksi, niin saadaan tota... Joo, mä laajennan justiin. Jes. Varmaan näiden puutteen välissä on väliä. 1, 2, 3, 4. Ja se on niinku 4 väliä ja sitten joka viiplokin välein yksi tollanen puu. 4 väliä ja sitten sapling. Niin eli siis tähän. Hui. Hui perhana. Mulla on yllätys sulle. Kato ylös, sitten tipuu alas. God fucking damn it. No itse asiassa. Pilkustaa sinulta. Päivällä niin jänniä. Kyllä. Eli tikkuja löytyy, puuta tai lankkoja niitä saa tehtyä näin. Hyvin vaikea puuha, eikö ookin? Tää talo on. Kyllä näyttää aika jännälle, kartassa varsinkin. Meillä on maailman kaunein ja paras talo. On tää ainakin aloittelijalle. Ei saa loukata meidän kaunista taloa, tää on mun kaunis uskonto. Mä uskon tän talon pyhä voima. Se on... No teihin mä en kyllä usko siellä ylläällä skeletonit, mutta miten te et oo kuolleet? Ettekö... Millä no varo niitten puitten varjossa. Millä logiikalla tuo puuvari on niin... Hui perhana! Mä melkein kävelin alas, mutta millä logiikalla tuo puuvari on niin voimakas, että se estää auringon säteen? Siis kokonaan. Mä en käsitä. Ottiko joku ne dirtit? Joo, tuossa on dirttiä. Mulla on elämäntyö nyt. Mikä se sellainen on? Mä käyn paskun nuo helvetermat portaat tuolta. No käypä tekemässä näin. Oi. Vittu tuolla spiderikatolla. On ihan syvältä. Ei ne pitäis agreilla. Niin. Ei pitäis, mutta ei sitä koskaan tiiä. Voi tulla... Creeper! Creeper! Ja... Tässä mukava kuitenkin heittää se. Skele ja... Tollanen musta mies. Tarkoitan nyt sillä sitä Endermania. Endermies. Tekin siellä. Sekin on riehumassa täällä meidän alueella. Mene ensi. Mene sinne. Mä en kuolla meinaa. Hyi! Hyi, kato. Saanko mä koskea sua täällä? Oh yeah! Hyi! Ne ampuu mua. Auttakaa. Janski, mä haluan koskea sua suhun tällä mielekkäällä tuotteella, minkä sain juuri tuosta yhdestä laitteesta. Et saa. Mä löydän jossakin täältä. Tää on oikein suklaakuoro. Täällä kaksi skelee, yksi creeper ja enderman. Okei, okay, ehkä mä en uskalla tulla suoraan sinne. Vittu! Mulla on muuten CD. Eikö CD ollut viljaa? Joo. Mulla on kaksi CD:ä, niin eikö me saa tuolla tehty jonkin pikkusta filjafarmia? Mä etin tuonne arkkuun. Joo. Saahan jo itseasiassa. Jes. Miten meillä on? Miten me saatiinkaan bone meal? Pystyykö sitä heittämään tuon? Näköjään ei. Halleluja. Sugarcane siis. Mulla on näköjään niitäkin. Melon siis. Meillä on niitäkin. Tuossa on tuokin. Vittu noita skelejä. Niitä on... Ne tappaa mut ennen kuin mä ehdin mennä sinne farmin lähelle. Kannattaa ainoastaan miekkaa lähteä riehumaan, niin me tyyli puolta inventoria ihan hukkaa. Mulla on vaan miekka, mutta mä viitin siltikään kokeilla. Oi, oi. Hei, miten on prosessi? Ai! Oi. Sitä muuten, mä en tee mitään. Jaa, ei se siihen mennyt itestä. Tämä sai. Jes, nyt mulla on kiinni. Vittu, siellä on se mini Enderman, niin jos sä tapaat sen, niin tulee kaksi semmoista. Niin, Ender tot. Niin. Ei helvetti. Senkö menee tappamaan, niin... Ah, se oli 4 noita. Joo, siis... No okei, ehkä sekin Jokscastissa, tai siis siinä modpackissa ymmärrän, mutta... Ehkä tässä pelissä ei niinkään. Miten me saatiinkaan parempaa tavaraa? Mulla on cobblestone, mutta tehdäänkö me tällä mitään? Hetki, meillä oli furnasekin. Miten me pystyin furnasessa sulattamaan? Onko mielikuvaa? En muista mitään pystyn, mutta puuta kannattaa ainakin. Muistaakseni... Tässä on tortseja, niin ne ei spawni enää nuo mobit. Niin, se on muuten ihan hyvä pointti. Miten poltat saat... puuta puulla. Jos me poltan puuta... Ei mu... pysty. Oota. Pystyy puulla polttaa puulla. Siis pistääkö takaisin lanku? Okei, ota lanku pois. Lanku pois. Pitää lankulla sulattaa lankku. Koska logiikka. Okei, eli me niin on. Meidän kannattaa torcheja heittää, että noin hemmetin syöpäläiset ei spawnaa tänne ja tapaa meitä ja vie meidän fesesiä mun inventorista. Feses. Kyllä, feses. Se on tärkeä itemi koko pelissä. Kyllä, tää on tärkeä maukka.
Ehkä se maukkausus voi jättää pois siitä, mutta... Nami. Tärkeä itemi ainakin. Ja voiko joku käydä häätämässä noin skeletonit, niin mä pystyn heittämään lisää puita tuonne. Pieni hetki. Ui perhana. Joo, mutta pitäis taimi istuttaa. Taimi. Onko se taimen vai taimi? Taimen on kala. Siis kumpi on kala? Taimen. Taimen. Ei taimi oo kala, vaan siis taimen, joo. Joo, ei, mä kommentti oli tullut, että taimen on kala. Nyt siinä, kun miettii tarkemmin, niin mä mietin, että pitää olla tarkka, kun mitä sitä menee sanomaan. Porukka ainakin on tarkka, hei. Mä menen häätämään, eikö kuole vaan tuonne. Mitä? Yritätkö sanoa jotain? Oi hitto. Ei sittenkään. Mitähän blokkeja tässä muuten pystyy sieveämään? Mä en voisi, mulla ei... Katsotaanpa. Skyblock sieve. Pahoittelut tosiaan teille katsojillekin siinä. Se oli se, mikä jotakin kiviä tai jotakin semmoisen. Eikö dirttiä, kun sä laittoit sen? Dirttiä hyväksyy, gravelia hyväksyy. Sändiä ja dustia. Kohta tulee noita tikkaita meille. Ja täältä tulee tortseja. Okei, mitenhän me saatiin gravelia vastaavaa? Onko muistikuva? Itse mä voisin lukea sitä kirjaa, mitä niin. Arkussa on. Kato taas. Oh, you can only sleep at night. Kaikki näin. 24 tortsia. Oi, kun on achievement. What is this? Se vissi muistaa sen sivun, joka on viimeksi käytetty siellä. 60 on kirjaa. Yes, puu. Okay, where do I start? Okay, once you have cobble chain. No hyvä, että sä sanot, että tee cobble generaattori. No mistä minä tiedän? Tai mistä siis... Oma laavaa, ettei cobble-generaattori. No hyvä, kun mä en tiedä, mistä me saadaan laavaa. Okei, eikö me tätä crucible? Katsotaas. Polttamalla pilviä saa laavaa. Kyllä. Okei. Tiedätkö tuo omasta kokemuksesta? Aivan, me mentiin hammerille. Kyllä. Hammer piti tehdä, nythän minä muistan. Me mentiin tuo cobblestone laittaa tuo hammerilla, vaan hakataan tuo rikki. Näin. Nyt me... Ei saatu me gravelia. Mä katsoin, että me menetettiin tuo. Mäkin katsoin. Stonska, okei, okay, mä oon... Summer time. Onko vaan siis range? Hei, sataako täällä? Ei vaan, se tuli tänne meiltä päin oikeesti. Perrana. Once it rains, put the dust into a barrel full of water to make clay. Okei, okay, no nyt me pitäis tää sadetta toivoa. Pitäisikö meidän tehdä silleen, että jos ei kohtuullisesti saada sadetta tulemaan, niin sä alat vähän koodilla käyttämään, että saa sadetta, koska mä en nyt muista, milloin viimeksi tässä pelissä on satanut. Tässä täällä. En mäkään. Viimeksi kun lopeteltiin, niin eikö silloin satanut? Mä en musta, ei silloin kato sattakaan niin kuin alussa oli. Siis ihan alussa oli, sillä me aloitettiin silloin satoa, mutta sen jälkeen ei näkynyt kertaakaan sadetta, että pitäisikö koodilla laittaa sitä sadetta ihan oikeasti, kun ei sitä näytä tulevan. On muuta Pekka Poulta säännustamaan. Pekka Poulta luoma meille. Tulee aurinkoista. Sare. Kyllä, aurinkoinen päivä. Pilvipeitä repeilee ja... Kyllä. Pekka Poulta myi kansalle pilveä. Mikä joku oli? Kikäli tuolla on hyvin lyhennetty versiossakin vitsi, kun joku oli kirjoittanut kommentteihin jokin aika sitten. Gravelista saadaan hiekkaa, ja hiekasta me saadaan dustia, ja dustia me pystytään heittämään tähän konneeseen, ja me saadaan kaksi. Me ei saatu yhtään mitään siitä. Se oli täysin vörtti. Jos me laitan gravelia tuohon, mitä me sitten saadaan. Nyt tulee vähemmän onneksi näitä, kun tää portat paskotaan, niin ei mobeja pääse spafnaan niin suurelle alueelle. Yes. Mä oon kävellyt sieltä aina aika useasti. Mä saan muuten pohjata broken concrete. Jos te saatte zombilihan, niin te voitte laittaa tuonne sitä. Voiko? Voi. Ei, mä testasin. Saako sitä paljonkin sitä prosenttia? Kahdesta sai 20, eli 10%. Lää perhana. Ihan reilusti. Uskaltaako kukkaan klearaamassa no mopit tuolta. Nyt on kyllä oikeasti pakko heittää tuohon tollanen, että jos Oi vittu! Hehehe, sinne meni! Jotenkin musta tuntuu, että ei ihan sujunut niinku näistä suunnitellut tuo juttu. Pystyykö oakki? No mä vaan hyppäsin itse, kun mä olisin kuullut muutenkin, kun tuo... Mulla ei vaan yksynä jäljelle tuo Samari Enderi yritti spawnia mun kimppu. Mä vihaan Endereitä. Perhana Endermanit. Mennäänkö endiin tässä päässä? Joo, tehdään Ender-portaali ja mennään endiin. Sairaan nopea idea. Materiaalista ei puhettakaan. Okei. Okay, nyt niin, mitä me saatiin? Me saatiin niin lankaa, kun mä katsin tätä saastunutta puuta. Aivan. Pystyykö lankaa kompostoimaan? Onko se mukaan saastunutta puuta? On, mutta sitten nuo madot syö sitä, että jostakin jonkun järjen mukaan siitä tulee lankaa.
Silkkimadot syö puuta ja ne luo silkkiä siitä. Mitä se on tämä epälogisuus? Ei tämä voi olla mahdollista. Ei vitsi, täällä on vielä pitkä matka alas. Vielä Ootel tippuu sinne alas. Joo, vielä Ootel tiputan tuonne ihan alas. Voidi. Kyllä. Komposti, näitä saa 4% per lankakirja tuota prosentti kompostimittari. Mutta tosiaan mä sain rikki näistä kultaoreja ja rikki näistä silveroreja. Nätti. Mitä niillä tekee, jos te eri asia? Ei paha, broken gold ore, sen todennäköisyys on 9%, että sitä saa. Että ei huono. Ei huono. Mitäs muuta näistä voisi saada? Redstone, Exotic Seas, hoi. En kyllä yhtään tiedä. Eli Crucible pitäisi saada tehtyä. Miten me se saadaan tehtyä? Crucible. Näin. Tuossa on toi kone. Ehkä ihan tuo. Tämä. Unfire Crucible. Me tarvitaan porcelain clayta. Me tarvitaan tätä clayta. 7 paletta. Clayta. Tarvitaan saletta. Kyllä, me tarvitaan salettakin. Olisiko mitenkään mahtettiin, jos sä... Ei paska tänne spaffinassa Endermani. Elää mene riihumaan. Jos sä lähetät mulle se koodin, niin... En mä oikein noita tiiä, että... Hetkinen, oppa. Set mood. Help! Niin, Veather... Kirjoita Veather Rain. Rain. Ai chattiin. Onko sulla sitä servun komentiikkoa? Ai niin joo. Kirjoita sen Veather Rain. Väli. Joo, siis sä tämä... Näin. Näin, kirjoita nui sinne. Oho, ei Rian, vaan Reini ilman pistettä sinne servukonsolle. Tai jos sulla on opit täällä, niin... Ei siinä muista kyllä oppeja. Reini, sinulta valid number. Mikä se on? Heitä aika paljon se sataa sitten. Todennäköisesti. Niin. Noi! Yes. Nyt meillä on sadet. Nyt meidän pitää tehdä äkkiä dustia. Tekin me saadaan dustia, me pitää saada... Hei, Endermaneja! Ovi kiinni! Silikki Farami oululaista. Sinäkö täällä oot kirjoitellut, Kaselius? Joo. Silikki Farmi. Huh. Oululaiset. Oululaiset. Endermanit. Ei tuolla, kun ne yrittää spafdia tänne takaisin. Niin on! Niin, hän ottaa damaa, joo. Kato, nyt me päästään eteenpäin, kun me saadaan vihdoinkin todennäköisesti sitä Parilla pikku cheatillä. No ei tässä, siis tässä ei sadetta näkynyt pitkään aikaa, niin se on oikeesti pakko tyyliä tehdä tämän. We didn't have a choice. Creeperi tulossa alaspäin. Älä päästä sitä tänne. Portaita. Joints. Joo, mä näen se. Ei ihan tässä. Ja sinne olis buffannut vähän mobei muutenkin. Just. Aivan törkeästi mobei. Siellä on zombi ja creeperi ja skelee ja... Noin. Endermani, oh damn. Play. Oh damn. Well crap. Miten muuten mulla on clay orea? Tässä täällä on sellainen clay-niminen blokki, niin miten mä saan tässä useamman clayn? Oliks se charcoal. Oliks se, että jos mä sulatan yhden blokin? Ainakin tuon pystyy sulattaa, katsotaan mitä sieltä tulee. Otan kaiken varmaan pois. Priksejä. Priksejä, ei! Sinä et muutu prikseksi, hus pois. Miten me saatiin piti meidän lapiolla hakata tuota, että me saatiin mitä me saatiin lapiolla? Saatiin me sitä. You know what I mean? Yes. Kleitä. Mä teen äkkiä lisää parreleita. Mä teen lapio, älä ite tee sitä vielä ainakaan. Tai ollenkaan siis. Mä tuon miekka. No, melkein tarpeeksi lähellä. Mä oon ihan just jalalla onneksi. Yes. Elä omena mene sinne, mun kaunis omena, punainen omena. No nyt sä veit sen, mutta kiitoksia. Törkeä Kaselius. Ryöstit kauniin omenan. Okei, mä laitan tuohon tuon, niin sit mä hakkaan sen lapion, että me saa jotain siitä. Voi paska, tää Creeper lähti sulle tänne ylös. Hetken, mua ei kannata sulle, että okei, sulta kiinni, näin. Joo, hetkinen, nyt me tehdään... Tästä sievellä tehdään vähän lisää cobblestone, sitten me saadaan tehtyä cobblestone generaattori toivottavasti. Saitko sä Kaselius niitä juttuja? Mitä juttuja? Onko sun inventorissa mitään kivenpalasia? Ei oo. No miksi mä tuon heti tuohon, hups. Nyt sä vet sen dustinkin, tässä perhana dirti. Tuolla on hemmetin hieno hattu tuolla yhdellä. Ja tappas, ota riski. En, se on tollanen ikävä. Ja tuolla... Tuolla yhdelläkin on hemmetin hieno hattu. Täällä on 2 creeperiä. Niillä ku... Okei, no siellä räjähti. Mitä se sinä tänne creeper... Ja tuolla on...
vitsi, tuolla 1, 2, 3 creeperiä, 4 zombia. Hei, mulla on tirtti, jos sä sen heitit mulle vahingossa. Joo, joo, heitä tänne. Jätä tuolla meidän farmilla äkkiä. Siinä. Joo. Yes. Mitä siellä on? Oh. Siellä vähän juttu. Siellä vähän creeperitä riehumassa. Mä saan melkein sydärin, niin mä hyppäsin tuota alas. No hups, mitä? Tuolla oli 2 spideria. Lenti suoraan mun naamalle. Mikä siinä kyllä niitä mope... Oi, kato mitä mä saan force saplingin. Mulla ei mitään idea mikä tää on. Katsotaanpa täällä wikistä, onko tää joku tosi hieno. Se oli se mikä force puu. Minkä saat? Force sapling. Katotaas. Force rod. Ei helvetti, siellä on aivan hirveesti niitä mopeja. Aivan hirveesti. Ei mulla mitään idea mitä tää puu tekee, mutta mä pistän talteen tän roskan. Jos mä sattuisin kuolemaan tai jotain, niin ei me ihan kaikki hukkaa kuitenkaan. Näin. Me tarvitaan tosiaan siis vielä 1 clay. Siis saatte 1 mä clay. Mä laitan sinne lisää niitä ämpäreitä, niin sinne tulee sitä vettä. Joo. Okei, tästä näin, ja nyt me saadaan tehtyä se crucible. Ouuu, meni sen säikästään jo. Oh no. Näin, nyt me tehdään crucible. Näin. Hetkinen. Eikö tää crucible? Häh? Crucible on tuossa. Näin. Mikä on porcelain clay? Asta saako bone mealia tuota clayta? Mihin? Ah. Onko meillä? Meillähän oli bone mealia. Oh fuck. Miten me saatiin bone mealia? Voiko kysyä? Mitä meillä on? Noista bone mealia sai luista. Luista. Nimensä mukaisesti. Onko teillä luita? Kato arkkua, mä laittoin sinne äskettä. Joo, mä otin 3 bone mealia, mutta mä en vielä ankkeihin kattoo, on kyllä luita. Mä teen porcelain clayta. Mä en oikein tykkää tosta zombimäärästä, mikä tossa on. Se ei mulla ole mobimäärä. No mitä 9? Ei loot. Asa, ei mä ole, heittiin bone mealille. Kiitoksia. Eli se oli 7, me tarvitaan 7 porcelain clayta, eli se on 3, eli se on 4, 1, 2, 3, 4. Tää on hyvin tarkkaa matemaattista puuhaa tää Minecraftin pelaaminenkin. Haluaisko joku tulla näitä 5 creeperiä ja 6 skelejä ja 3 näitä hämähäkkejä ja sanoit, että mä en aika ihan vielä houkuttelee. Oi helvetti. Ihan vielä en uskalla sinne tulla. Nyt me kohta saadaan crucible, jolla voi tehdä vissiin laavaa. Ellei mä nyt ihan väärin muista lukea niistä kirjasta. Sitten me ollaan päässyt erittäin pitkälle tässä pelissä. Etkö mikäs tämä on? Käykää houkuttelemaan niitä vähän johkipäin, niin mä pääsisin ehkä sniikkaan. No siitä lähti se eka auttaa mua jollain tapaa jo. Okei, katsotaas. Hetken, tää ei ole se oikea. Täällä on niitä ohjeita. Seuraavaksi on taas tulossa se creeper tosiaan, juu. Äkkiä se on siinä kolossa jo. Socha. Voi vittu, ovella creeper. Voi vittu. Älä mene lähelle. Kyllä. On niinku sehän kattoo sitä ovessa sisälle. Kato. Häh? Lyffi, kato oikein. Älä pörhänä mene sinne. Jotain rai. Mä muuten teen pari tortsia tästä, niin mä saan cruciblekin käyntiin. Hetki, onko se näin päin? Joo. Mulla on 16 tortsia, eli tää crucible pitäis toimia sillä periaatteella, että me heitetään tänne. Täällä on muuten tynnyrät ihan mukaan vasten. Oh, ja sinällä se... Hei, enderpearl takkaa. Ja mitäs? Jos. Ei, mun kaikki kamat menee. Eläs, ei. Tämä ei ole hyvää. Ei tulla enderpearl. Anna enderpearl. Oi. Ota se nyt tänne sieltä. Näin. Ja sit nyt mulla... Toinen on arkussa. Miten mä näin äsken sille talon päällä? Okei, tuo ei kuulosta hyvältä, mä kuulin creeperiä ne just. Ei. Creeperikin on, jes, hyvä musiikka. Älä räjätä sitä. Mä saan. Ihan kuin creeper kuuluu jotakin heavy metallia, sitä pää heiluu sen mukaisesti. Yeah! Raskaampaa musiikin edusta. Raskaampaa metalli. Morro, mitä mies. Joo, totta ehkä hyvä, että meikäläinen lopettaa sitä videota. Sitähän tällä kertaa, joten kun olisi spirituaalista musiikkia. Tykätä sitä, jätkää kommenttia alas. Ennen kaikkea musiikitilta kanavaa. Mutta ei pidä puhuta, se on Cliffy. Ei näkään. Moro.